Niin, ihan oikeesti siis. No jo sanoin. No, moi kaikille. Tänään... pallo. No, tänään mä näytän siis minkälainen nyt siltä... minkälainen siltä lopulta tuli siitä petsistä. Eiku, se on tuolla. Mitä? No, tämmönen siitä siis tuli. Pitääkö se nostaa? Joo. Siis tämmönen siitä tuli, joo. Mene takas. Noin. Joo, tämä on siis feikki, vaikka pää ei puristu. Mä tein feikin petsin. Tai en oikeastaan. Mä maalasin tää. Pallo! Minne mä vein se pallo? Ja tässä on yksi mun tekemä pallo. Petsivaatteet meni pieleen. Miksi tossa? Ja se ois ensi videona.